Nyt ollaan Nekrolaaksossa. Täällä on kaikki homoja. Ja syyteis joten kananmuni heti esiin tuolla kolmosessa. Näette kamerassakin. Ja täällä on niiden auto. Ne oli niin känniset. Kattokaa nyt juman kautta mitä helveti Opeli siinä. Tällainen paska. Ei kun ennen nähty näin hyvä Opeli. Rekryterione. SIS 817. Ja mitä se sisältää? Ei oikein näe. Niin? Tässä nyt on tämä konepelti. Katsotaan, onko tällä muita autoja. Tässä on sen kolaroidun auton vanne. Eli Opelistin Opeli. Niin ja sit se auto vähän kolaroisi, niin jollakin tuli vähän tämmöstä verta. Ollaan täällä poliisi. Ja kyllä tässä oli Donitsi vasi omassa autossa. Joo. Ja nyt näette, kun tuon vanne vedetään paskaksi. No kyllä se vielä on, ja... Mitä vittua? BMX vetää keulaa tähän kestävään. Saa ajaa. Tämä on paskin joukkoja koko maailmassa. Lyseon koulu. Siellä näkyy tuo paskin joukkue.